Ollaan Nuskun kanssa nyt Kurjenrahkan kansallispuistossa. Tultiin muutama tunti sitten tänne näin. Tultiin grillailemaan tähän Kurjenpesän tulipaikalle. Tehtiin justi sen notskit tohon noin. Tuo on tommonen joku, en mä tiedä, joku infopiste. Olisikohan täältä sitten vuokrattua jotain näitä mökkejä käyttöön tai saunoja tai muita. Uintipaikat tossa on. Käydään sunnuntaina, nyt on perjantai, me käydään sunnuntaina katsomassa nää tarkemmin. Tämmötteet. Makkaranuotiot täällä näin. Tää on ihan komella paikalla, täällä on ihan kivat reitit kävelläkin. Mä joskus moottoripyörällä käynyt täällä näin. Asuntoautolla pääsi tähän suurin piirtein 100 metrin päähän, missä mä nyt oon. Täällä on näitä muitakin näitä nuotiopaikkoja. Tosiaan sunnuntaina käydään vasta katsomassa näin, kun huomenna taas lähden tuohon Nauraan kaverilla käymään. Mutta tämmöitteet tunnelmat täältä.